Oikein hyvää taas torstai-päivää täältä Konneveden rannalta ja järvi siinä liplattelee, laineet liplattelee ja tulipa tässä mieleen. Mieleen itse asiassa se tuli jo eilen, mutta tänäänkin tässä, että reissussa rähjääntyy. Sehän on ihan tosi asia. Reissussa rähjääntyy monella tavalla ja senpä takia pappi tässä rupesi laittelemaan päivä saunaa ja lämmittelemään saunaa ja en tiedä, että pulahtaisiko tonne Konneveden kylmille aalloille vielä uimaankin, mutta reissussa rähjääntyy ja elämässä rähjääntyy. Ja sen takia on tärkeä asia, että meillä olisi lyhyet tilivälit Jumalan kanssa, olisi asiat kunnossa myös ihmisten kanssa. Ja jos jollakin on jotakin vastaan ja jotakin anteeksi annettavaa ja pyydettävää, niin hoita senkin asian kuntoon. Eikä jättä sitä ikään kuin sinne maton alle hautumaan, vaan hoita sen kuntoon, mikäli se meistä riippuu, mutta reissussa rähjääntyy. On muutama asia, joilla me voidaan puhdistaa myös omaa elämää. Jumalan sana on yksi niistä. Jumalan sana on puhdistava asia meidän elämässä. Jeesuksen veri on ehdottomasti sitä. Ja rukous, rippi, syntien tunnustaminen luotetuille ihmisille ja synnin päästö. Nämä on kaikki hyvin tärkeitä asioita ja Jumala toivoisi, että me käytettäisiin niitä. Kenenkään on turha ruveta Jumalalle esittelemään, että minä en reissussa rähjäänny, en likaannu, eikä mulla ole mitään anteeksi pyydettävää eikä annettavaa, eikä mulla ole mitään syntiä eikä mitään likaa elämässä. Raamatun mukaan, että kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Näin Paavali sanoo roomalaiskirjeessä. Eli ei puolustella näillä asioilla, ei puolustella omassa elämässä varsinkaan. Me ollaan mestarit ihmiset aina löytämään niitä vikoja ja syntejä toisista ihmisistä, mutta se on tosi tärkeää, että muistetaan, että 4 sormea aina samaan aikaan, kun me osoitetaan 1 sormella toista ihmistä, niin 4 sormea osoittaa meidän omaa elämää ja oman sydämeen. Ja sen takia reissussa rähjääntyy, elämässä rähjääntyy ja elämässä myös likaantuu. Jumala tahtoisi, että meillä olisi joka päivä yhteys hänen kanssa ja myös tämän puhdistautumisen kautta olisi tosi tärkeä asia, että saataisiin kuulla Jeesuksen sana, että usko kaikki syntisi anteeksi. Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta syntistä, mutta sitä vaan se kertyy likaa ja sellaista törkyä ja matkapölyä matkan varrella. Ja sen takia tämä ei ole sellaista sairasta itsensä kaivelua tai jotakin oman tunkion kaivelua, vaan tämä on hyvin tervettä Jumalan lapsen elämää, että muistaa sen, että me ollaan armosta pelastettu. Ja Raamatun mukaan jokainen tekee syntiä sanoin, teoin, ajatuksin joka päivä. Mutta meillä on lähde, meillä on puhdistuslähde ja se on Jeesus ja hänen verensä, hänen sanansa. Eli ei tarvi lähteä siltä osin merta edemmäs kalaa, vaan menee Jeesuksen luo. Sitten mitä tuossa mainitsin äsken ripistä ja tällaisesta niin kuin syntien tunnustamisesta ja synnin päästöstä, niin nämä on hyvin tärkeitä asioita. Välillä on todella tärkeää, että meillä on sellaisia luotettuja ihmisiä, joille me voidaan puhua asioista, kertoa asioista, myös vaikeista asioista, syntiin liittyvistä asioista. Ja on ihminen, joka kuuntelee, joka ymmärtää. Ja sitten tämän ihmisen kanssa rukoillaan. Rukoillaan ja saadaan kuulla ihan henkilökohtaisesti sanat Jeesuksen nimessä ja veressä, usko kaikki anteeksi. Se on tosi tärkeä asia ja se helpottaa tätä elämää ja matkaa monelta osin. Ja samalla tavalla, kun reissussa rähjääntyy, niin reissussa on myös hyvä mennä Jumala eteen ja olla Jumala edessä ja aloittaa päivää hänen kanssaan ja hänen sanansa kanssa. Mulla on ollut hyvä päivä tänään, tällainen hyvin rauhallinen matkapapin, reissupapin päivä. Tällaisen hyvän ystävän perheen mökillä saanut olla tässä ihan yksissään.
Yssissein täällä ja nyt lämmittelen tässä saunaa ja käyn kohta pesulla ja ehkä uida, pulahdan tonne vielä. Ja sitten iltapäivällä 3 jälkeen pakkaan auto ja lähden tästä ajelemaan. Tästä joku 65 kilometriä Suonenjoelle. Mulla on Suonenjoen vapaaseurakunnassa tänään kello 18 kokous. Ja sieltä sitten ajelen iltaa ja yötä myöten Ilomantsiin. Ilomantsin vapaa seurakuntaa ja huomenna sitten ollaan Enossa pitämässä kokousta, mutta ymmärretään ja uskotaan tämä asia, että reissussa rähjääntyy, elämässä rähjääntyy ja elämässä myös likaantuu. Mutta meillä on lähde, meillä on pesulähde ja hän on Jeesus ja hänen veressä ja hänen sanansa. Sen takia, ystävä, rukoile sinun puolesta ja meidän kaikkien puolesta. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet sovittanut kaikki meidän synnit. Kiitos Jeesus siitä, että sinä annat anteeksi kaikki synnit jokaiselle, joka tätäkin jossain vaiheessa kuuntelee. Niin kiitos Herra, sinä tahdot puhdistaa, pestä kokonaan puhtaaksi ja muistuttaa, että meistä jokainen tekee syntiä sanoin, teoin ja ajatuksi, mutta ne saadaan anteeksi, kun mennään Jeesuksen luokse. Aamen.